tosiaan. Perjantai 18.4. Katsotaan Peten kanssa kamppeita tässä kuosiin. Meillä olisi sunnuntaina Melulinnun kanssa. Eli Möykkäpöllön kanssa semmonen studiolive-meininki. Lähdetään katsomaan, kun Pete sanoo mitä aika. Tänään tulee Okiikin paikalle. Jaha. Miten, mikä täällä on niinku homman nimi? Homman nimi on, että valkataan oikeat rummut tähän meininkin. Kato, kun tuo on liian pieni. Tuo on iso. Tämäkö? Tämäkö on liian pieni? Se on liian pieni. Eli huono. Siinä on sellainen rokki lätk. Siis mattopiiska. Niin, aivan. Minusta tuntuu, että tuo on kuule kappaleeseen siniseen ihan omia. Justiinsakin sillä kappaletta sinistä ajatellen. Kyllä. Miksi et kattaa video? Kun ihan on sinun kiusaksi. Et älä kerro tuohon. Niin onkin. Mä oon jätkää asiaa. Te ette varmaan tarvitse mitään kuulokin kuuntelua. No mä mietin sitä, että olisi ottanut luureihin, mutta enpä usko, että tarvii. Ei varmaan tarvii. Ei laita alustavasti mitään. Aina kaikki kovat jätkät vettää tämmöisillä hirveillä stäkeillä ja stökeillä ja vittu meiningeillä, niin eikö minä tulin nyt soittamaan tänne rockmusiikkia tämmöisille. Tää on se lepa. Semmonen. Mikä on korjannut tämän basement? Jaa. Kaveriksi. Lepandero. Ai tuota mitä? Mitä se sinne? Mä laitan tämän piti alkaa stemmareen. Ne piti alkaa vähän yli puoli tuntia. Niin. Koska mulla on joka tapauksessa aina nälkä, vaikka mä söisin. Niin nyt mä en sitä syö, koska mulla on nälkä joka tapauksessa koko ajan. Säästää vaan rahaa. Nälkä lähtee reenaamaan. Mä olen iskää kameraa tänne takapuolelle. Takapuolelleen kamera. Kyllä. Eli niin sanottu tähyski. Mikä tänne onko humu? Kyllä. As always. Kyllä tuo meikästään tuo vihriä parempi. Siinä on parempi se jälkimuoto. Siinä on ihan hyvä soundi. Siellä on muuten Saara ja Pentti reinaamassa stemmoja. Pitäisikö meidän käydä näyttämässä mallia, että ei häiritä niitä. Lopeta jo toi mykkäkoulu! Mykkäkoulu! No okei, okay, miltä se tuntuu? Tuntuuhan se. Tuntuuko? No se on hyvä, että tuntuu. Mie ostin pedaali! Minkä pedaali? Tuos! Ei! Kyllä! Voi helvetti sinun kanssa! Paljonko sinä tästä maksat? 80 euroa. 80? Eettistä. Onko sulla uusi basso? Tää on kaikista vanhin, mikä mulla oli. Niin. Ujei. Tästä kaikki lähti, tähän kaikki päättyy. Tuleeko överin rock loppu? Ei. Miksi teidän kappale menee 7? Eikä mene. Menee. No ainakin joku osa siitä menee pikkasen 7. Yksikään osa ei mene 7 tässä musiikkikappale. Ollaanko me väärin päin? Käytin ne tornia omaa Seppo hobi. Pikkusen D-tä kiertämään.
lapset, I am the Tiger! Lähtee tuosta! Mistä? A-O-D! Oki, mitä tapahtui? Rikkoko se Oki sen meidän vahvistimen? Tilannehan tosiaan on, että putket paukkuu ja kepit menee rikki ja muut soittaa muuten vaan huonosti. Minä. Mikä siinä on meininki? Apapapaulla! Se on kumman näköinen. Tuossa alkaa olemaan meininki. Montako keppiä tänään mennyt? Tänään on mennyt vasta yksi. No kota niin. Menee muuten toinen. Juu, tämähän tässä on vasta kuin pari tuntia oltu. Niin. Mekä rikko. Niin, niin. Rikkoko se petee, mutta tämä saatana. Se rikko iso. Okei! En myönnä mitään. Eikä kannata. Melkein. Sinisen tilanne on kärjistynyt siihen pisteeseen, että olemme valmiita. Mitkä ovat tuntemuksenne? Sinisen. Puhu nyt reippa. Hyvät tavoitteet. On. Hyvät tavoitteet ovat luotu. Kerropa fiilinkejä. Oh, ei tullut kunnolla, ota uudestaan. No niin, tätä. Oi. Tuossa se on. Siellä se on. Tuossa. Okei, mennyt. Sinisen. Okei, mikä mietintä? Olo. Sinisen! Se on nyt siinä. Katsotaan, lähtisikö tosta. Tuhotaanko me kaikki? Sinisen. Sinisen. Sabotage. No meni jo. Delete. Onko se tuo delete? Tämä on se sinisen!